No niin, nyt meikäläisellä onkin tässä tää Anssi Kela -nimigeneraattori auki. Eli mä löysin internetin netistä tämmösen generaattorin, eli sun tarvii antaa ainoastaan etunimestä tänne koneeseen. Joo. Niin se kertoo mikä on sun Anssi Kela -nimi. Toi on semmonen, noitahan on kaiken näköisiä netissä. No netissä on muun muassa tää Pornalizer, joka tekee sulle semmosen seksinäyttelijän nimen. Jos sä kirjoitat siihen Juuso Mäkilähde, niin sieltä saattaa tulla vaikka joku Daddy Love Bone. ei tuu. Ei tuu. Tai Niki Laukolt. Mutta kokeillaan mikä on sun Anssi Kela -nimi. Eli mikä sun etunimi? Juuso. Juuso, joo. Juuso. Ja sitten vaan tosta generoi. Okei. Juuso Kela olisi sun tää Anssi Kela -nimi. Eikö se ole kätevä? Me voidaan nyt samalla, kun tää on tässä auki, niin me voidaan ottaa kuvaajankin Tortsun Anssi Kela -nimi. Veitä ihan Tortsulla. Joo. Tortsu tohon ruutuun. Tää pitää aina täyttää toi pyyhki se edellinen nimi pois, täyttää tuo sarake. Ja sitten vaan generoi. Niin. Joo. Tortsu Kela. Tortsu Kela. Toihan nyt Jukka se vaihtaa ton ensimmäisen nimen, tai se minkä sä kirjoitat siihen, niin sit se laittaa vaan. niin, mutta tää kertoo sit sen koko nimen, niin että ei tarvii miettiä, että mikään tavallaan. Mä otan vielä Tealle vaikka Joo. Elikkä Tea. Ja sitten vaan katon nyt. Tulisiko siitä Tea Kela? Mä pyyhin sen Tea Kela. Niin joo. Tosi näppärä. Pitäisikö sun kokeilla vielä ihan omalla nimellä, niin mennään me kahville tässä välissä. Voisin mä kokeilla. Mä laitan vaan tohon. Hei! Mitä nyt? Ei kun katot sen nimen valmiiksi. Me tullaan kohta takas. Hei, tulkaa nyt tänne näin. Mä katon vielä itselleni. Te haluatte varmaan kuulla mikä mun... Jukka Kela! Hei! Jukka Kela! Eikö nyt ymmärrä viihteen päällä?